Niin, tämä se sitten vihdoin viimein on minun kotikaupunki, jossa se raha sitten liikkuu, kun kaikki tiedät. Ennen kuin menin meidän tavernaan, niin minä ajattelin vähän näyttää teille semmoisen kaupunkikierroksen. Kun ajetaan tästä nyt ensin tätä mäkeä ylös, niin pitää laittaa toi säkki päähän. No ei teidän, mutta minun tarvii. Se on semmonen vanha juttu. Kaikki sen tietää, ketä tietää. Noin, hyvä tuli. No niin, sitten kun tullaan portista sisään, niin tullaan ensimmäiseksi tietysti tulliin. Tulli siis tässä näin oikealla ja me ajetaan siitä nyt läpi, koska meillä ei ole mitään tullattavaa tässä vaiheessa, tyhjä kärry käytännössä. Ajetaan sitten pääkatua ja no ensimmäisenä tulee tietysti tää on kapteenitaverna eli kapteens. No hello Kristen. No niin. Kapteenitavernassa ne on sitten nää kapteenit kuulemma laivoilta aika paljon jo savihaaraajassa siellä käynyt. Edes meillä on sitten tää kaupungin kuuluisin patsas. No kaikki sen tietää, mitä se esittää, tai ainakin voitte arvailla. Oikealta puolella meillä olisi nyt sitten Kirkkokatu, mutta me käännytään nyt sitten kuitenkin Kauppakadulle, joka on minun kotikatu. Ja sehän on siis rivissä käytännössä pelkkiä kauppahuoneita, ja jotka lähtee numeroinnilta. No kato, hello Erik. Numeroiltaan niin, että tässä on niinku kakkospytinki ja onko siinä puolikas, mutta sitten tullaan mun omaan pihaan, siis vanhaan lapsuuden kodin pihaan. Kauppakatu 3, eli Trade Street Haljukempura oppis. Tässä me on sitten paljon pentuna leikittiin, heiteltiin. Tää oli varmaan ainoa paikka, mistä aina pystyi. Täältä itse asiassa pääsi talojen katoille kanssa heittelemään esimerkiksi lumipalloja. Se oli joo, hauska. Mut nyt me käännyttiin kuitenkin ennen Hörpyntaloa takaisinpäin. Nähdään tää koko kauppahuoneiden rivit iloisesti siinä ja vielä kerran ohitetaan mun kotikatu. Ja kotipiha vanha oli ihan samannäköinen kuin ennen. Ei oo muuttunut mihin. Meillä on sitten vasemmalla, tai oikeastaan ne on nyt edessä, niin siellä on hallintorakennukset, kuten kaupungintalo ja raatihuone ja mitä siihen nyt kuuluu. Oikealla puolella on periaatteessa verotalo ja tullitalo ja sillan alta kun mennään sitten, niin edessään meillä on sitten tori. Ja torilta sitten käytännössä raha liikkuu tänne. Niin, Töretleli. Eli punalehtikö se nyt on Mahtivuoreksi, siellähän se sitten se iso raha liikkuu, että toisessa kerroksessa siis etenkin, että toi ei raatihuonekaan mistään, mutta siis siellä se raha liikkuu. Ajetaan sit kuitenkin tästä, nyt tullaan periaatteessa tähän vanhan kaupungin rajalle, josta se jatkuu Uudeskaupungiksi, mutta ja siitä edelleen viinitiloille ja silleen. Mutta me nyt ei sinne Junttikujalle mennä, niin me pyörähdetään tässä näin ympäri. Oikealla puolellahan on sitten periaatteessa kans raatitalo ja semmoista ja sit siellä on ihan hirmuisen korkeat mökkejä kans tuolla vähän edempänä ja niitä on tuntunut nousevan aina vaan korkeammiksi sieltä. Joo, nää sillat, ne on semmoinen homma, että nykyään oikeastaan jalankulkijat pitää olla tuolla ylhäällä, että tässä alatasolle ei enää oikein, ja voi jäädä hevosen alle niin hyvin helposti etenkin, jos tuolta tavernasta tulee. Siellä on sitten periaatteessa, nyt käännytään kuitenkin takas tonne satamaan päin, eli onko se nyt Harvard Street, niin. Ja sitten meillä on periaatteessa High Street tuolla ylhäällä, niin kun näette, se on semmonen katettu väylä, nykyään kulkee melkein koko kaupungin läpi, täältä ainakin tänne tulleelle saakka. Ja tullaan tähän tullipisteelle uudestaan, missä on niinku pitää taas ottaa tulli exitti, mikä se nyt on Mahtivuoreksi, niinku no tulli exit, joo. Ajetaan taas sitten mäkeä alaspäin. Tullaan portista ulos näin, on komea merimaisema ja nyt kun jos me tullaan tänne satamaan, niin tämähän on nykyään täynnä tämmöstä
mitä nää nyt on parakkeja, vuokraparakkeja periaatteessa. Me on sitten tavaraa sit tulee ja menee jo, sit voi varastoida porukka tänne. Täällä sitä on tavaraa niin paljon, mutta joo. No joo, mutta jos me nyt lähettäis tavarna niin kun Urjaviinista tulos, niin me vaan otetaan tästä näppärästi menevä laiva ja täällä viisiin. Ja mie lähden nyt sitten tästä tavernaan, että oli kiva nähdä ja siitäkin morjens.